suomalainen poliittinen keskustelu tuppaa usein keskittymään hyvin, hyvin keskeisiin ja relevantteihin aiheisiin ja näkökulmiin. Tässä ilmapiirissä voi joskus kuitenkin vähän positiivisestikin yllättyä, sillä tässä netissä oli nähtävissä erilaista tällaista transvastaista täkyilyä. Ja tämä täkyily oli sitten sellainen, että siihen ei kovin hyvin tartuttu. Tämä on hyvin mielenkiintoista ja oleellista, eli Suomeenkin on toki yritetty tuoda tätä erinäköistä gruumauspuhetta Yhdysvalloista, mutta se ei ole toiminut kovin hyvin ja itse asiassa se Oodin kirjastojupakka opetti lähinnä persuille sen, että heidän ei tähän kyllä kannata nyt lähteä mukaan ollenkaan ja se heidän lähteminensä vaikeutuu lisää huomioiden sen, että siihen Oodi-täkyynkin tuppasivat tarttumaan lähinnä erilaiset tyypit, jotka ovat tuoreesti jääneet kiinni terrorismista. Ja kuitenkin samalla täytyy muistaa, että tämä puhe tästä kyseisestä kouluampumisesta, niin se on Yhdysvalloissa ollut tosi iso. Ja se on näkynyt monella tasolla, eli jo ihan tämmöisellä massamediatasolla, niin on nähty, että Tucker Carlson esimerkiksi on muuttanut normaalia linjansa hyvin voimakkaasti, eli hän on esittänyt tässä hyvin vahvoja aseita rajoittavia sääntöjä. Ja näiden pohjalta me voidaan nähdä, että tässä ollaan hyvin perinteisellä arvokonservatiivisella linjalla, eli esimerkiksi Ronald Reaganhan tosiaan aikana oli semmoinen, että hän oli kovasti aselakien kannattaja, mutta sitten kun mustilla panttereilla sattui olemaan Second Amendment käytössä, että hänkin kanniskeli niitä aseita itse puolustusta varten, niin hän sitten hyvin äkkiä erilaisia rajoitteita alkoi tässä vaiheessa keksimään. Ja näin ollen on ihan mielenkiintoista huomata, että miten Tucker Carlson, joka normaalisti on kouluampumisiin suhtautunut hyvin jännästi. Ja hänhän on esimerkiksi jopa esittänyt, että tämä Buffalon ampuja ei ole edes poliittinen ollenkaan, vaikka se sen kyseinen manifesti oli kyllä läpeensä poliittinen. Minä olen sen lukenut ja minä sen tiedän. Että siitä ei päästä mihinkään, että siinä on tämmöinen tietty sisältö. Ja se ongelma tietysti on se, että se sisältö oli sitä, mitä Tucker Carlson pitää faktana ja on levittänyt Foxilla. Ja tämä on osaltaan ollut mukana tässä asiassa. Mutta nyt me nähdään heti, että Tucker Carlson on tarttumassa siihen täkyyn, että no niin, nyt on tämmöinen transideologia, jolla on tällainen väkivaltainen motiivi. Tässä vedetään tosiaan se, että kun nyt on tällainen ampuja, niin siinä sitten joku tällainen kausaalisuhde. Ja tämähän on semmoinen asia, mikä näkyy tuossa suomalaisessakin täkyilyssä. Mutta tietysti suomalainen trolli ei onnistu, mutta Yhdysvalloissa on sitten erilainen ilmapiiri ja siellä on vähän vastaavia trollauksia ollut ja ne on mennyt varsin hyvin läpi. Ja tässäkin huomataan se, että ne saattaa käyttää kuvia niistä uhreista ja kaikkea muuta tällaista, mikä luo luonnollisesti sympatiaa uhreja kohtaan niin kuin kuuluukin, mutta tämä sympatia jopa silloin, kun se on tällaista positiivista, niin sitä halutaan suunnata hyvin voimakkaasti näitä tekijöitä vastaan. Tässä mielessä on ihan mielenkiintoista, että samanlaista ei ole tapahtunut oikeastaan yhtään näiden incel-ampujien kanssa. Et inseleistä ei ole tehty semmoista, että olisi niin kuin arvokonservatiivien mukaan järkevää leimata koko alakulttuuri, vaan sen sijaan pitäisi kovasti kuunnella. Ja Jordan Petersonkin on sellainen, että meidän pitää nyt ymmärtää, että nämä ovat elämään pettyneitä miehiä ja tämä nuorten miesten ja niin edespäin. Hän oikein itkee ja kyynelehtii näiden inseleiden puolesta. Ja siellä kuitenkin on myöskin aika roima määrä näitä kuuluisia insel-surmaajia. Mutta näistä ei saa luoda samanlaista kausaalitarinaa. Ja luonnollisesti tämä on semmoinen vaikea asia, että äärioikeistolaiset paikathan on semmoisia, että ne tarttuu tähän ihan kyvällä. Ja siellä on ollut tosi häiritsevää materiaalia, semmoista mitä mä en voi teille läheskään näyttää, koska ne on semmoisia ruumisorgioita suoraan sanoen. Että siellä on ollut erinäköistä tämmöistä
memeilyä aiheesta. Ja sitten kun tästä asiasta puhuu, niin aika selvää on tosiaan se, että tässä nyt ei normaaliin tyyliin iloita mistään kouluampujasta ja siitä, että kouluampuja saa kuolla, vaan siitä, että siinä kuolee transihminen ja se, että se on kouluampuja, niin se on melkein sivuseikka. Tärkeämpää on, että trans kuolee. Semmoinen sävy siinä hyvin voimakkaasti tulee, että jos kyseessä olisi vaan se, että no niin kouluampujat on pahoja, niin me oltaisiin nähty tätä samaa kuolleella riekkumista muiden kohdalla, mutta tähän me ei olla nähty. Eli yleensä kouluampumisessa luodaan sympatiaa niihin uhreihin ja sitten se tekijä on jopa semmoinen, että siihen vähän luodaan jotain sääliä, paitsi nyt. Ja tämä niin kuin kertoo just sen, että minkä ihmeen takia, jos ne on vaan sen koulusurmajan kuolemisen puolelta, niin ne heittää tuollaisia vitsejä, jotka niin kuin nimenomaan iskee siihen, että se oli trans eikä jotain muuta, että siellä pitää niitä pronomineja vääntää teitemiksi. Kuvaavaa on myöskin se, että on luonut näitä tämmöisiä listoja, missä on sitten kerrottu kaikki transkouluampujat, mitä on ollut. Ja sitten tätä listaa on tosiaan siitä hauskaa seurata, että se sama lista eri muodoissaan pyörii niin äärioikeistolaisissa paikoissa kuin esimerkiksi sitten tämmöisessä Elon Musk-henkisessä. Elikkä mitään eroa äärioikeistolaisessa ja maltillisessa gopissa ei tältä osin ole oikeastaan havaittavissa. Ja tää on erittäin erittäin huomiota pantavaa. Toinen huomiota pantava asia on se, että ne on halunnut laajentaa sen, elikkä ne ottaa mukaan myös queer-ihmiset, että ne saa pidemmän listan. Mutta tämähän on niille huono asia, jos ne rupeaa miettimään faktuaalisesti, eli niinku rikosyli- ja aliedustuksia kattoen. Koska tässä haasteena on se, että transihmiset näkyy noissa hyvin voimakkaasti aliedustettuina. Elikkä toisin sanoen transihmiset eivät ole tilastollista osuutta vastaavassa määrässä näissä teoissa. Et jos me ruvetaan miettimään sitä normaalia äärioikeiston keskustelupohjaa, niin sehän on aina se, että niin ja niin monta prosenttia on vaikka mustia tai maahanmuuttajia tai jotain, ja niin monta prosenttia nämä sitten tekee rikoksista. Ja sitten tämä on tavallaan se tilastotarina, mitä ne kertoo. Ja yksittäistarpaukset eivät kuulemma sitten sovi tähän pirtaan ollenkaan, koska kysymys on tilastoanalyysistä ja muun vaan harhaanjohtamista. No, nyt kun me pistetään numerot pystyyn ja katsotaan, niin joo, itse asiassa transihminen ampuu sut huomattavasti epätodennäköisemmin kuin keskivertoihminen, mutta sitten siellä on semmoinen toinen ryhmä, nimittäin vihaiset kismiehet, jotka sitten tekee näitä tekoja hyvinkin voimakkaasti. Et me nähdään tavallaan se, että tämä rikostyyppi on tällainen erityisen mun mielestä halveksuttava, koska se kohdistuu lapsiin ja siinä mielessä multa ei ihan hirveästi löydy sympatiaa yhdellekään kouluampujalle, on se trans tai muu. Ja kun sä puhut musta ja mun normaalista empatiatasosta, niin kun mä sanon, että multa ei juurikaan löydy empatiaa, niin sitä ei löydy yhtään. Se on vaan niinku fakta. Ja mä niinku nähdään, että tämmönen raukkamainen, avuttomain kimppuun hyökkääminen tuliaseella, niin se on tämmönen tietyn näköisen ihmisryhmän tuotos. Ja tavallaan meidän täytyy kysyä, että onko se kulttuuri, mikä niille opetetaan näin halveksuttavaa, että se tämmönen yleinen maskuliinisointi niin on toksista. Että lyijymyrkytyksiä sadellaan. Joo, mä tiedän, teknisesti hän toksinen maskuliinisuus on semmoista maskuliinisten stereotypioiden noudattamista, mistä on haittaa sille ihmiselle itselleen. Mutta en mä voi tollasia lyijymyrkytysvitsejä nyt niinku muutenkaan vääntää, että joudutte nyt elää tämän kanssa. Mutta tästä kokonaisuudesta on ihan hyvä mennä siihen, että katsotaan, että minkä näköistä hulluutta se transasiassa itse asiassa on tai ei ole. Tietenkin minun on vähän vaikea motivoitua tällaiseen asiaan, joka ensinnäkään ei tapahdu Suomessa, ja toisaalta semmoiseen asiaan, jonka perusteluavaruus on sellainen, että kaverit väittää kausaatiota semmoiseen asiaan, jossa ei ole edes korrelaatiota. Ja tässä tilanteessa on oikeastaan aika outoa, että se, että joku trans tekee jonkun rikoksen, niin siitä päätellään, että sit transihmiset eivät missään tapauksessa voi olla uhreina.
mikä taas sitten on tilastollisesti ja muutenkin hirvittävän omituista ja suorastaan hirvittävän väärin. Ja kun me ruvetaan miettimään tätä koko transkysymyksen relevanttiutta, niin minusta asiaa tulee lähestyä tieteellä, ja tässä otan tietenkin sitten Jordan Petersonin avuksi tai ainakin opponentiksi. Otan tässä nyt erityisesti keskiöön hänen erittäin kuuluisan haastattelunsa, jossa hän demonstroi sitä, miten hän saattaa olla jonkinnäköinen tämmönen Hulk-hahmo, joka vihaisena muuttuu jonkinnäköiseksi superhummeriksi. Ja että nämä hänen supervoimansa meinasivat moneen otteeseen käynnistyä tämän kyseisen haastattelun aikana. Tämä on se klassikko haastattelu, missä aiheena olivat transihmiset ja joissa hän sitten kovasti selitti, että tämä transasia on hyvin hyvin haitallista ja vaarallista ja uhkaavaa, ja miten hän ensin selittää vaan, että hän suojelee lapsia, mutta kun häntä vähän derailataan ja hän palaa aiheeseen takaisin, niin hän hyvin mielellään sitten kertoo siitä, että kun aikuinen ihminen menee tekemään lääketieteellisen prosessin ja lääkäri siihen suostuu ja näin, niin se on sitten sellainen asia, mitä hän ei osaa sanoa, että pitäisikö se kieltää sen jälkeen, kun hän sitten puhuu siitä, että miten criminal butcher on se tohtori, joka sitten mitään näitä transprosesseja tällaisille ihmisille tekee. Ja sitten tämmöinen kokonaisuus aika jännä, koska hän sanoo esimerkiksi semmoisia hyvin mielenkiintoisia asioita kuin se, että eivät kaikki sellaiset asiat ole criminal, jotka ovat vaan sellaisia, että laki ne sallii, mikä on silleen that's how you define lawful. Mutta tässä on hyvin mielenkiintoinen pointti, koska kun tässä puhutaan tästä sukupuolikokemuksesta, niin Jordan Peterson tarttuu siihen, että hei, tämä on täysin subjektiivinen asia, että miten tällaista asiaa voi mitata. Et jos joku sanoo, että hän kokee olevansa mies, niin mistä hän tietää olevansa mies, kun ei hän ole koskaan ollut muuta kuin naisen ruumissa tai näin. Eli nämä prosessit on aina just tällaisia, että tässä nyt aiheena oli tämä Ellen Page-prosessi, niin tämä on tärkeä asia ottaa huomioon. Ja tässä Jordan Petersonin hankaluus on siinä, että hän on psykologi ja hän kysyy, että how you measure? No mitä sun alas on? Sä oot erikoistunut vittu Big Fiveen. Miten? How you measure? How outgoing you are? By fucking asking. You measure it by that. And you fucking know it. Ja jos ei tällaisia asioita tiedä, niin no, se on ihan oikein, jos joku yliopisto ottaa sulta tutkintopaperit pois, koska et selvästi osaa sun omaa alas. Piste. Tää ei ole vaikea asia, tää on niin yksinkertainen asia, että minäkin sen tiedän. Et jos ei joku psykometriasta tollaista asiaa tiedä, niin ei kyllä ansaitse myydä mitään vitun Big Five-paketteja jonain helvetin kliinisenä psykologina. Se ei vaan niin keskustelun alainen asia ollenkaan. Ja hupasin tähän tässä on tietenkin se, että tässä samassa haastattelussa Jordan Peterson sanoo, että hän uskoo, että transprosessien tekemisestä aikeuntuu 1000 kertaa kovempia haittoja kuin siitä, että niiden vaan annetaan kuolla niiden transihmisten. Että jos ne tekee itsemurhia, niin voi. Että se on uhraus se, joka joudutaan tekemään siksi, että jos niihin prosesseihin suostutaan, niin ne uhat ja vaikutukset ovat monta kertaa haitallisempia. Ja tässä kohtaa hän ei sitten kovasti empiristinä näytä, että miten tämä mitataan. How do you measure this? Että hän vaan uskoo näin. Ja sit se on niinku faktaa. Ja hän viittaa myöskin sit tähän kuuluisaan psykologiin, joka on tämmönen transasioissa mellastellu uskonnollinen hörhö, jonka tutkimukset on debunkattu ja ne on ollut paskaa asenteellista ideologista roskaa. Ja tän hänen siteeraamansa tyypin luomushan on tää niin sanottu autogynefilia, mikä on siis goppilaisten tämmönen suosikkiteoria, jossa siis selitetään transnaiset sillä, että jotkut miehet on niin heteroseksuaaleja, että ne on niin kiinnostuneita siitä naiskehon kauneudesta ja ne on niin, saa siitä niin kovia kiksejä, että ne rupeaa itse naisiksi. Ja sit tää on semmonen, että jos se sisäinen kokemus on jotain, jota ei voi mitata, niin how you measure that? There is nothing. Ja tavallaan Jordan Petersonin se, että se hyväksyy tämmöisen subjektiivisen ulkopuolisen arvion jotenkin, kun hän niin taistelee sitä omaa sisäistä kokemusta vastaan, että mulle ei niin kuin mahu järkeen.
Ja osittain mun järkeen ei mahu sen takia, että siinä ei ole mitään järkeä. Ja itse asiassa mä voin käyttää tiedettä apuna niin ja demonstroida tämän asian. Ihan yksinkertaisilla tieteellisillä tosiasioilla. Ja tää mun argumentti on aika yksinkertainen. Tää on itse asiassa vaan semmonen, että sinä osaat ensin faktan 1, sitten sinä osaat faktan 2 ja sitten sinä osaat nämä yhteensä. Elikkä 1 + 1 = 2. Näin vaativaa ja syvää logiikkaa tarvitsee tämän transasian puolustaminen oikeasti. Ja tässä ei ole mitään vaikeaa tai kyseenalaista tiedettä. Tämä on mahdollisesti jopa sellaista tiedettä, joka on kaikkien ihmisen tiedossa, jotka ovat edes alkeellisesti olleet kiinnostuneita näistä asioista. Että tässä ei ole mitään vaikeaa. Ja jos sä et jotain näitä lähteä tunne, niin se kertoo lähinnä siitä, että sä et ole osannut tutkia tätä aihetta ollenkaan. Ja silloin vika on sinussa. Että jos opit tästä loppuosasta jotain uutta, niin vika on sinussa. Eli tää ei ole enää opetusta, tää on vaan vallitsevan hyvin tunnetun faktaston toistamista. Ensimmäinen nugetti on se, että me tiedetään sukupuolisuudesta ja ihmisen käyttäytymisestä yllättävän paljon. Ja tähän voidaan ottaa ihan puhtaasti tämmönen biologinen, suorastaan evoluutiobiologinen näkökulma. Ja tässä näkökulmassa meillä on tosiaan muistissa semmonen aihe, joka lähti tavallaan siitä, että huomattiin, että intersukupuolisia ihmisiä kohdellaan epäreilusti. Ja siihen liittyy tämmösiä varsin tunnettuja tapauksia, joiden kautta on sitten opittu se, että ihmisten sukupuoli on semmonen, että tämmönen kaksijakoisen sukupuoleen innostunutkin, sen kykenee varsin hyvin hyväksymään ja sitä on jopa käytetty tosi paljon tämmöisessä sukupuolisuuden puolustamisessa, eli kun on haluttu luonnollistaa sitä, että naiset on tietynlaisia ja miehet on tietynlaisia yllättävän laajasti. Ja tässä takana on siis se, että on ollut tämmöisiä tapauksia, joissa lapset on siis joko syntyneet intersukupuolisiksi tai sitten niillä on tapahtunut malliin joku ympärileikkausonnettomuus. Ja sen johdosta sitten vanhemmat on päättäneet, että minkä näköiseen sukupuoleen tämä joko intersukupuolinen operoidaan, tai sitten, että no niin, nyt kävi tämmöinen, niin muotoillaanpa siitä tyttö. Ja näissä oleellista on se, että tässä on semmoista tietoa, mitä näillä ihmisillä itsellään edes ei ole ollut, ja heidät on täsmällisesti koulutettu ja kasvatettu, joka on nimenomaan se kulttuurinen konstruktio, jonka hänen vanhempansa ovat hänelle päättäneet. Ja näähän on mennyt päin vittua. Eli siellä on havaittu just sitä, että esimerkiksi on ollut semmosia poikia, jotka sitten on hyvinkin muuttuneet tämmöisiksi keulakuviksi tälle ilmiölle. Ja miten he on koko elämänsä kokeneet, että he ei halua leikkiä nukeilla ja he haluaa leikkiä erilaisia leikkejä ja heillä on vähän nyt tällainen taipumus tietyn näköiseen pissaamiskäyttäytymiseen ja kaikkea muuhun. Eli siellä on ihan hemmetinmoinen määrä semmosia ajatuksia, joissa sä et voi vaan mennä sanomaan, hei, mistäpä sinä tiedät, että sinä et oikeasti ole tyttö, kun ethän sinä ole koskaan elänyt poikana. Näiden oma elämän kerrallinen muistiuskoston tarinan kyllä, mutta me ollaan opittu se, että sukupuolikokemus on semmoinen, että se on hyvin sisällä. Ja ihmisillä on ruumiin kuvaa koskevia asioita niiden aivoissa. Nämä on biologisia. Toisin sanoen, ne ihmiset ihan oikeasti itse tietää. Ja me opitaan se, että ensinnäkin hyvin suuri osa sukupuolisesta ja käyttäytymisestä on vähintään jossain määrin geenien ohjaama. Ei tietenkään täysin, aina löytyy näitä poikkeuksia ja muita, mutta siinä on semmoinen trendi siihen, että se genetiikka vaikuttaa mieltymyksiin semmoisella tasolla, mikä ei käy järkeen, jos sä vaan lähdet arkijärjellä ajattelemaan. Ja toinen asia, mikä näistä opitaan, niin on se, että sä et pysty indoktrinoimaan ihmistä siihen sukupuoleen, joka kuvaa sen pääsisällä ei ole. Me tiedetään nämä asiat näiden kautta. Ja näin ollen, kun joku sanoo, että hei, mistä sä tiedät, että sulla on se kokemus, niin me tiedetään, että niillä on ne kokemukset. Ja me tiedetään, että se vastaa hyvin paljon sitä, mitä ne itse raportoi. Eli tää on aika luotettava, tää sisäinen kokemus. Ja tähän päästään sitten toiseen asiaan, eli näissä prosesseissa on selvästi käynyt niin, että kun tämmöinen operaatio on tehty, niin ne on ollut hyvin pettyneitä siihen. Eli kun vanhemmat ovat päättäneet, että sinä nyt olet tyttö, niin kuin se usein on ollut.
Ja ne on täysin kasvatettu tytöksi, ne ei välttämättä edes tiennyt, että ne on geneettisesti poikia tai on joskus ollut ihan sukupuolielimet, jotka on sitten jossain onnettomuudessa menneet tai muuta. Ja ne ei olisi tiennyt, että niillä on tämmöistä traumaattista historiaa. Ja ne silti eivät ole tyytyväisiä siihen niiden ulkoa määrättyyn kehoon. Ja tästä me tiedetään se, että vaikka se miten aivopeset niitä, niin nämä on pettyneitä. Ja sitten samanaikaisesti meillä on transprosesseista se, että kun ihmiset on niihin vapaaehtoisesti menneet, niin ne on ollut niihin tosi tyytyväisiä. Ja me huomataan se, että hei, kun transihmiset, jotka raportoivat itsensä transihmisiksi, menevät transprosessiin ja niille tehdään se, niin ne on aika tyytyväisiä siihen, mitä niille tehdään. Ja tästä me päästään siihen, että meidän tulee unohtaa se semmoinen retorinan taso, millä Jordan Peterson leikki. Eli on tärkeää, että how we define woman, how we define things. Ja sitten se on just sitä, että minä kutsun sitä butcher, criminal butchery, koska ne levittää tunteita. Nämä on puhtaasti retoriikka, jota käytetään sen takia, että saadaan aikaan tieteen ulkopuolisia tunnereaktioita. Me voidaan unohtaa kaikki tämä hevonpaska. Me voidaan ajatella transprosessi mekaanisena prosessina, jossa me katsotaan sitä, että hei, niille tehdään tämmöisiä tiettyjä asioita, jotka niille lääketieteellisesti voidaan tehdä. Nämä operaatiot ei sisällä mitään yliluonnollista elementtiä, joka rikkoisi jonkun luonnonlain tai jonkun muun vastaavan. Me tiedetään se, että ne on tyytyväisiä siihen lopputulokseen. Kertoo siitä, että se transprosessi on hyödyllinen. Me tiedetään se välittömästi. Ja kun me lasketaan tämä yhteen, niin me tiedetään, että mikään tällainen transaivopesu ei aivopese lapsia eri sukupuoleen ja sitten ne niinku katkeroituu ja pettyy jonkun prosessin jälkeen, kun ne on huijattu sellaiseen tilaan, missä ne menettää jotain asioita. Me tiedetään, että tämmöinen manipulointitarina on faktuaalisesti paskaa, käytännössä falsifioitu, eli sillä ei ole mitään uskottavuutta. Ja tämä tavallaan auttaa tajuamaan sen, että se kokonaisuus on nimenomaan semmoinen, että jos me ruvetaan mittaamaan ja unohdetaan kaikki retoriikkaa, puhutaan vaan transprosesseista, transprosessina, mitä ihmiset haluaa, mitä ne saa. Unohdetaan se, että tässä nyt muutetaan naisen ja miehen määritelmää ja muuta tällaista filosofisretorista paskaa. Katsotaan puhtaasti käytäntöä ja siihen liittyvää mekaniikkaa ja miten sitä voidaan tutkia ja miten sitä voidaan mitata. Niin me tiedetään, että Jordan Peterson on täysin väärässä. Piste. Sillä ei ole mitään järkeä sen toiminnan takana. Piste. This guy is just wrong. Plain fucking wrong. Ja tämän ytimeen tuleekin se, että kausaalisesti me voidaan tilastollisesti nähdä ihan suoraan, että miten nämä mieltymykset ja pettymykset ja muut menee, mikä on yleisempää kuin muu. Me voidaan huomata, jos rupeat sen ryppikkaamaan, että hei, mulla on tässä tämä luettelo Suomen 4 kuuluisimmasta detransitionsa pettyneestä. Tai jotain muuta vastaavaa. Me tiedetään, että nämä unohtaa sen yli- ja aliedustuksen tilastoissa. Se unohtaa toisen sanoen sen kausaalisuhteen. Eli kun sulla on piirre A, niin muuttaako se asiat B todennäköisemmäksi vai epätodennäköisemmäksi ja näin edespäin. Ja tässä meidän täytyy mitata esimerkiksi sitä, kuinka tyytymättömiä ihmiset on ennen operaatiota ja kuinka tyytymättömiä ne on operaation sen jälkeen ja näin edespäin. Ja nämä on yksinkertaisia faktoja itse asiassa. Nämä on psykologiaa koskevia faktoja, jotka on aivan täsmälleen yhtä hyviä faktoja silloin, kun puhutaan subjektiivisesta pettymyskokemuksesta. Että ei ne eroa mitenkään, että sä oot tyytyväinen tai sä oot pettynyt. Ei siinä ole mitään tästä mekaanista eroa psykologisesti, että kumpi on niin kuin jotenkin arvokkaampi. Ja sen jälkeen me katsotaan vaan lukumääriä. Ja me tavallaan huomataan, että monesti arvokonservatiivit ei osaa ajatella sitä tieteellä, vaan ne ajattelee nimenomaan sillä tunteella, mikä näkyy siitä, että niistä on tosi tärkeää, että asioita kutsutaan sillä nimellä, mikä virittää oikeat tunnereaktiot. Ja samoin ne on mielellään tekemässä esimerkiksi transihmisistä listoja, jopa sillä tavalla, että se niiden argumentti heikentyy tilastollisesti. Eli jotta ne saa sen yhden nimen lisää siihen listaan, kun siinä on vaan 3 nimeä, ja tässä on vuodessa tapahtunut jo tämänkin vuoden puolella melkein joka päivä kouluampuminen USA:ssa. Ja sä et kuule niistä muista, kun niissä on sistekiä. Et kun siinä ei ole mitään semmoista. Me tiedetään tavallaan se, että me kuullaan Amerikoissa kouluampumisista, vaan jos ne jollain tavalla voidaan masinoida osaksi jotain kulttuurisotaa. Eli käytännössä, jos esimerkiksi ampuja on ateisti, niin yhtäkkiä se muuttaa sitä tilannetta jonkin verran. Ja me tiedetään tavallaan, miten se menee. Ja tää on vaan niinku fakta.
Ja samalla me tiedetään, että kun nämä tyypit sanoo, että mistä sinä tiedät, että oletko sinä nainen vai mies, kun sinä olet aina ollut vain yhtä sukupuolta, niin monet transihmiset on nimenomaan käynyt operaatio, jossa niillä on se tila ennen operaatiota, josta keskustellaan, ja sen operaation jälkeen. Mutta ne tyypit, jotka ulkopuolelta tulee sanomaan, että ne tietää paremmin, mitä nämä ihmiset oikeasti kokee. Eli sä oikeasti vaan niin, sä oot niin hetero, että sä sen takia niin kuin leikkaat jältä munaa irti silleen. Joku vittu, maailma on niin kuin järkevin vittu teoria teille. Että te tulette kertomaan, että toi on niin kuin faktaa, vaikka te ette ole itse niin kuin uskaltanut itsellenne tehdä yhtään mitään prosessia. Noi transihmiset sentään on käynyt sen prosessin, ne on ottanut sen riskin ja ne on siihen tyytyväisiä. Ne niin kuin tilastollisesti me tiedetään. Että kuka ei ole kokeillut sitä muutettua tilaa. Kuka on, kuka ei. Kenellä on valta päättää. Sillä, joka itse omasta kohdastaan tietää, mitä hänelle tapahtuu ja miten tyytyväinen hän on sille sen jälkeen, kun hänelle se prosessi on tehty. Ja tämän kohdalta voidaan luoda estimaatteja muille. Vai se tyyppi, jolle ei ole tehty mitään, jolla on syvä tunne siitä, että mitä toinen ihminen ajattelee. Ja joka kovasti huomaa, että subjektiivisuus, tästä täytyy olla tiedettä, mutta sitten tommonen autogynefilia menee läpi niin kuin sukkana sisään. Ei jumalauta. Väärä vastaus, sukka pois.